vähän tien korjaa. Ja se on lisää painostusta tuohon. Joo. Torni. Aika lasin tänne. Mulla on pakko saada vastaan. Onko tää nyt ihan... Eiks tässä käynyt niin, että... Kuitenkin. Tää kyllä sitten välittää. Mitä? Se on vaihdettu. Se on vaihdettu. Tää on vaihdettu toi tossa. Joo joo. Mun on pakko saada aktiviteetti. Onks nyt joku tämmönen? Ei tullu. Vai missä on tää vaku? Onko tämä tässä kuitenkaan? Tännekin tuli semmoinen hyökkäys. No, kattokaa sinne pöytäkirjasta, tämä arvoin. Tämä ei vielä mun mielestä tullut tähän. Onko tämä arvoin? Pöytäkirjat siitä. Ulkomuistista eka siirretään ja sitten aina unohdetaan. P5 oli. Tuliko se sinne takaisin? Eikä se nyt noin voi olla. Ei se nyt ollut, se tuli silloin, kun tuossa tornin tuli. Tää oli vielä... Katsotaan nyt sulle, jotakin. Lähti syö D3. Lähti syö ratsuri D5. Lähti D8. Torni E1. Tässä oli tämmöinen. Niin, katso, kun se oli tämä. Nyt tässä voi, jos tää pelaa tän, niin mä... Joo, lähetti sen mä näin. Mä en tiedä, onko se sitten pahoittaa? Onko siinä mitään auttaa siihen kanssa? Eli nyt mä sitten torni EU. Tää päätti tänne, se suojaisi tämän. Joo. Lähti E3. Nyt se näyttää tutulta. Ja nyt vaikka lähti tornin tänne. Joo. Joo. Mä vaihdoin. Muuten tulee tänne. Niin. Tänne. Pakko oli vaan. Nyt oli sitten tää uhka. Erimäärissä lähtiis, kannattaako tässä jo lyödä tuon ratsupuolen? Nyt mä ajattelin, että lähetti pari. Kun kuitenkin kummallakin puolella sotilaita, niin se lähetti pari rolle. Niin tässä saa nyt erimäärissä lähetit. Haluan, jos heti tuolla. Sä kytät kämmin, kun sä vaihdat tuolla se rolle. En mä kyllä varma kiittää, kun se voittaa. Nyt tuli B5. Nyt tää on sijoittu, että se on puolustaa tätä. Niin, mutta mä tiedän, mutta... Tätä ei voi sitten ainakaan poistaa mihinkään. Ei voikaan. Tänne. Mutta ei toisaalta toisaalta, niin. Kuningas keikautti tää. Sitten lähdettiin kuningas. Sä tuli F3, mä tuli E7. Ei niin. Nyt se löysi, missä ei vaan. Se on enemmän. Tässä mä kävin kannattaa. Tässä on sitten tänne ensipahtissa kuulimuseen kuussoilla laitoilla. Nythän se tuli, eikö se nyt? Joo. Se lähetty, nythän se kuulimus tulee tänne. Tämä tulee. Mutta siis niinku... No. Sitten... Pelasitko sen tänne? Joo, mun oli pakko pelaa, koska muuten tulee tää ja niin. Lähettiin sun. Ja sä pelattelit sen tänne. Tuli sinä kunkulla E5. Katsotaan, tätä. Tässä mä kävin katsomaan. Tässä oli kuningas E5. Kuningas E5, joo. E3. Nyt mä mietin, olisiko tää pitää olla tarkempi. Eikö sä tämmöistä hakemaan? Täällä on tämmöinen sakki. Olkaa ton pois. Tai jos lyö tällä. Niin, eikö tää ole hävittämässä? Aivan. Kuningas on täällä hyvin, niin se on vapaa. Ei sitä voita ihan. Eli olisi kannattanut, mutta katsotaan kyllä, että kannattaa pitää syödä. Eli tämä. Niin. Ja katso oikein. Mutta mitä sitten, jos olisin lyönyt tällä? C-sotilla yrittää mennä eteenpäin. Niin. Se pysähtyy siihen. Niin se pysähtyy tuohon. Ja sitten se täältä, se on sakilla. Mä katson tätä, niin huomasin yhdessä vaiheessa jo, että ne on peräkkäin. Niin tää on pakko jossain vaiheessa syöttää, koska sitten kun tää meni tänne. Niin tää olisi varmaan antanut mun voiteen tuonne vaan. Niin tuotahan nyt on
menossa. Ja tuossa kaksi irtomolkkaa, niin ei niitä ne ole ikään. Ei, ikinä voi vielä. Mietitään, koska ne katsoa mitään. Mutta tämä nyt tuossa, mihin mä enää menen, tässä menee kaikki. Kaikki mä en ole tätä. Mä menen tähän, jos sä otat tuolta. Joo. Se on näin. Se on kuvattu. Joo. Joo, se on tippumassa siinä. Tulee tuonne se menee tähän. Ei, kun nyt on mennyt tuohon varmaan. Muutenhan tuo marssi suoraan läpi. Mutta jos mä menen tähän. Olis mä mennyt noidenkin? Tossa voi tulla aika ikävyys. Mulla on kyllä diagonaali. Se on ikinä päässyt. Niin. Tämä on ihan selvää. Onko tämä kuitenkaan parempi jatko? Täytyis kumpulla päästä. Miten mä pääsen tänne? Pitäis kiertää pirun kauppaan. Tämä diagonaali on kuitenkin hirveän tärkeä. Korotusuutoon tulemaan. En mä voi tuolla mennä mihinkään. Niin siellä on kuitenkin vapareita. Niin. Ikävä täytyy pelata. Meillä olisi katsotaan, miten se jatkuu vai? Joo. Sinä ei tullut tullut tässä peliä aikaisemmin, mutta sitten mä huomasin, että se on. Näin mä olen siirrytty koko ajan. Mä mulla on suunnitelma. Eikö tämä näyttäisi hyvältä? Joo. Mä pysytän suunnasta tulemaan suunnasta. No sä pelasit sitten lähetien kolmella. Millä tielle kolmella? Mitä mä sitten teen? Tuliko se tälle tähän? Joo. Nyt pelasit meidän tai kummikaan muuta. Mutta eikö tämä osaa nähdä kuitenkin voiton toinen? Ei, kun tässä oli tämmöiset kivat. Siis tämmöiset. Niin, että Teemo kanssa tätä kanssa. Niin, ja sitten tuolla sakkia, jos ei vietä, jos vielä tällä, niin sitten tämän tyttömän vaan paljon. Niin, no mitä tämä? Ja sitten tuli. Ei, kun mikä, mitä musta päästä sitä? Oliko tämä kumpulla vielä eteenpäin? No, se oli kumpulla, se oli. No ei ainakaan. Ei voi tähän tulla, koska toi tutti toi. Joo, mutta sitten tulisi sakilla katsot taikutonsa. Niin joo. Jos sä otat, mä saan ton sakin. Niin. En tiedä. Okei, okay, hyvä näin. Tähän sitten tammattu taas. No ei. H5 pelattiin tässä. Niin. Kunnes P4. Nyt kun nää pelaa valtiolla, niin tää on selvä tasa. Sitä minä harrastin siitä vastaan. Me pyörittiin täällä aika pitkään vielä. Tätä tuli kyllähän näissä aina voi olla jotain. Nyt minulle tuli tämä. Nyt on tuli. Pelasitko sinä sitten aamen? Tämäkin muuten meni tänne. Niin se on vaan. Sitten nyt sinä pääsit tämän kuninkaan tänne paljon. Onko se yrittänyt jotain täällä? Se oli pakko ottaa tietoa. Se oli pakko ottaa. Nyt on tää musta kunnes. Äsken oli valkea kunnes oli huomattavasti paremmin. Nyt on musta kunnes paljon paremmin. Aina vaan, tässä on vapaa se tilas. Mutta. No ei se mikään tee siitä. Tässä on koko tavalla kuin näin. Tai se ei mene ikinä sieltä. Ikinä sieltä pääsit mennäkin kunnes se. Sieltä se lähti. Tää joutuu täältä kieltämään. Tää nyt käytyy ihan päällä ailleen tää peli. Oliko tää tuli ekana? Mä ajattelin, kun mä pääsin sitten tänne iskeen jotenkin. Kunnes P3 hän on toki. No mä katsin tämän. Mä olisin kuninkaan E4. Kunnes F3. Kunnes F3. Mä olisin kuningas P2. Kunnes on semmoisen liittyminen kunnes. Lähet E3. Toi. Tässä on kummipeli säännöt, sit vois voittaa. Siinä voittaa se yks nappilaa. Tätä on se. Eihän tässä ole enää. Missä sitä nyt on? Millä tässä nyt on? Mikä tässä on? F3, F3, kunnes
Tässäkin on nyt semmoinen perustava, että sä oot nyt tää kuningas, mitä sä käytetään, niin semmoista jyrkii tukemaan tänne etenemiseen. Elikkä mennään niinku tälle puolelle. Silleen sen rupeaa pääsemään sitten, mutta... No, miksi sä oot mennyt tänne? Kun sä oot nyt jo valmiin. Mutta jos mä olisin täältä lähtenyt, niin kuningas olisi vaan seurannut tästä tätä linjaa kukin sitä, että ikinä päästä muuta. Eihän se ole tuolla. Mistä mä oonkin ollut? Kuningas lähetti jo kouluun. Tulis tää tehdä. Mitäs? Ei kahteen, ei se ollut näin. Onko se sun päivä? Mä tulin kuningas eka. Nyt mä en taas, nyt mä kokeilin tästä, nyt pääsis. Tää tuli tuolla. Sä pääsit tänne. Joo. Nyt voi tavata vaikka kuinka. Kunnes ei kuulla. Niin, täytyy suojata. Tuliko sinne? Ei, kuusi. Nyt mä en tänne. Joo, musta mä pelästyn, että sä istut tuonne. Siinä on vähän ajatettu, että nyt tuli vielä nyt tuolla. Nyt jos sä olisit tässä täällä tänne, niin mä olisin taas päässyt täällä eteneen. Joo. Kuitenkin sä pääsit sitten miettiä sen, että en se oikein. Joo. Nyt vaan jää vähän kaupassa. Sitten mä löysin tämän siirron vielä. Tää tuli tänne, mutta tähänkin olisi toinen. Mä tulin tähän vaan. Eikö sä pelasit sen tänne? Nyt pelasin joo. Nyt tuli korkeaa. Niin katsotaan, että mä saan lähetin tuolla. Entä jos mä olisin nyt? Ei se muutakaan voi pitää ottaa lehtiä. Niin, se on pakko olla. No en mä tiedä, on sillä ero. On varmaan. Nyt mä pääsin tähän nyt sitten. Täältä tänne. Sitten ei se enää ikinä. Tästä. Mutta olisit voinut lyödä täälläkin jo. Mä sitä katselin, mä en sitä tule mitään helppoa. Niin, ja sitten tulla tänne, ei se liiku sinne. Ei se liiku niin. Mutta se olisi ollut nyt helppoa. Se ei näy, se kannattaa katsoa. Komea. Kiitos. Kiitos, hyvä perintö. Kauhean jännitys, mutta on tässä pelimaa tosi. Kaikki nyt on vaihdetaan uusi. Mitä idea se on? Nyt ei olisi ollut jännitys. Kaikki nappaa, kyllä se haistatti koko ajan osaa. Niin no. Niin jaa. Ei mullakaan mitään kummempaa, se kuitenkin on vähän aloitetta siinä mun mielestä koko ajan. Mä olin vähän jäljessä. Ja lomminen saa olla kysymys sen lähettöparikin tänne plus säilyttää. Niin, se oli ehkä vielä. Vähän pelästi. Kuninkaat on näin, niin totta. Myöskään kuninkaan ensin, ihan sama idea, mutta se on sun kuningas paljon aikaa. Sitten ei se pääse tonnekaan. Ei mulla mitään voitontaa ole tehtävä. En, mä olen ihan varma, että mä näin niin heikoksi näin kuninkaan. Sulla lähetti pari, niin sä voit aina ottaa painostamaan, niin kuningas sinne viedään sinne. Mutta sen jälkeen se oli kyllä aika ollut hirveän, että mä katselin sitä C4. Täytyy kyllä vähän päivänä. Kummonen se sun peli se oli? Onko se paha? Siinä mitään opetusarvoa. Mä täytyy itse katsoa, kun mä en ole yhtä pelannut. Kukla ei katso aina hyvä jätä. Ehkä siinä olisi E5 pitää nyt pelata siitä. E5, mutta en ole varmaan sitä siitä. Sitten mun jäi näkemään, kun sinne katsoin. Olitko sinä valko siellä? Musta. Eikö valko? Niin, nyt sinä pääsit pelaa sitä, mitä sinä sanoit. Nyt sinä täällä vaihtaa siihen. F3. Joku eri ratki. Pirus.
Herkkuutta haluaa. Hyvää ruokaa siellä. Joo. Mä en ole vielä parannut, koska tämä ei iso. Näytti on kuulun lähtivä hukka pihalla. Siinä on kyllä tämä teiniin, sen jälkeen on vuotta. Tämä on se en mä tosta kiinnityksessä ole huolissa. Täällä on E3. Aktiivi. No nyt tuli se lähti. Tässä olisi varmaan E5 tämmöntä lakia. Niin koska katkoisi joutuu, niin menee vähän kauemmin. Katso joutuu tulla takaisin tänne. Niin sitten ainakin tuo lähetti diagonaali on aika pitkälle ummessa. Siinä kuitenkin se ei oikein jatkoa kukkana ole sen jälkeen kelatteeksi. Mutta tässä on sillä tavalla, kun ratsuin tuosta, tässä on ratsuin heti. Näin on olisi pitänyt pelata. Joo. Mä en tiedä sitä ajan, kun mä en ole olisi kuitenkin pitänyt pelata. Joo, vaikuttaa ihan hyvä. Linna ja tämä daami, mikä on todennäköisesti. Tämä oli yksi idea. Näin olisi pitänyt pelata. Ei siis tätä kun ajattelee, että mä voin se pelata myöhemmin. Katso se. Nyt sä rinnaan. Lähettiin ja kolme. Nyt mä pelaan tyhmän, nyt tulee varmaan virheä. Eikö mikä tee viittää? Joku niin tyhmää. Mitä sä olisit pelannut tähän, jos mä olisin pelannut näin? On näin. No näin. Eikö sä tänne? Tää on OIT. OIT. Eikö se ole hyvä paikka? Ei, kai se ei ole oikein hyvä paikka. Se on vähintään huono. No, oli hienosti se. Näin mä meinas pelata. Näistä tulee tämmösiä kaikkia kivoja leikkiä tänne. No, mä en oikeastaan mitään edetä. Ei tällä voi edetä, koska se tulee tänne kauan reikkiä. Mutta et sä ole oikein näin tätä lailla. No ei vielä aina. Kiitos. Mut kun mä ajattelin, että mä ehdin sit myöhemmin pitää pelaamaan teille ja näette. Tulee Daami D2 on suurteen siirrytty. Tässä on vaan sen tosin katto, että nyt on sulla oli mennyt sinne niin tuolla avauksessa 6 siirtoa potilaalle ja mulla on 4, niin mä ajattelin, että mä oon täältä jotain etuosissa. Mutta ei tarvitse mistään oikein mut kaivettu. Tämä on varmaan aika pitkään mun etuosissa. Tämä on kyllä katsonut tämän alun. Mä en ole itse pelannut vielä kertaa tätä pitkässä pelissä. Tämä näkyy myös tällä viikolla kattelun, kun on kuullut pelannut. Tuomista on F3, mutta tuo sivusto ei ollut kyllä siinä ihan. Sitä täytyy vähän katsoa, mutta tuo E5 olisi varmaan antanut ihan hyvän pelin. Sitten joku Daami T3. Mä ajattelin, että mä tulin tämänkin jäädä aika heikosti toi Daami T3 ja lyhkäinen linna. En mä kyllä varmaan sitä ole. Totta kai musta on aina puolustuksia, mutta tää on kyllä huono tää Daami T2. No, lähetti linjalle. Lähetti taas tulla ensin E3. Eikö lähetty E3? Niin, tietysti joo. Tässä olisi pitänyt olla koko ajan verrassa E5. Tai jopa D5, jos vaan varmaan. Jompaa kumpaa tässä nyt pitäisi aina pukkaa eteenpäin, mutta sitten kun ei oikein tiedä, että niin kuin mä sanoin, että kun kumpaa niistä pitäisi pukkaa, niin sitten mä ajattelin, että annetaan nyt olla siinä paikallaan. Niin, että sotilaat olisivat paremmin rinnakkain sanoen. Niin, kun tässä pystyisikö ajamaan näitä ratsuja, kun tämä avaus perustuu just siihen, että noin sotilaat pitäisi ajaa ratsuja liikenteessä pois. Tässä pääsisi varmaan niin molemmilla sotilailla nyt ja sitten on tarkoitus tulla tuonne E6 asti. Oletko mä nyt tyymään tiedä, että kumpas on kumpi sotilas? Oletko tänne jonkin kumpi varmaan kukka? Kato nyt se musta aika, kun mä en pelaa näitä, niin nyt sä saat nää tornit tänne hyvällä paikalla. Menikö tämä lopulta tuonne linnaan? Joo, kyllä menee.
Mutta toi roikkuu nyt aika ikävästi tota toi. Mm, siinä on ollut kokonainen tempo sitten tavallaan. Ehkä lähti G3, jos oli pelattu, jos mitä on kannattu. Niin toi on hyvä diagonaali kuitenkin. Tässä olisi, nyt tää rupeaa niinku kääntymään mustalle kyllä tässä vaiheessa, kun mä en pelaa niitä sotilaita eteenpäin. Mä ajan varmaan, kun mä näyttää mustalle etuun. Tarvitaan kaiken maailman sotku, jos pelaa vielä G5 tai jotain tämmöistä. Niin, no se voidaan edetä sillä E-kuupeen asti. Mitä ikinä lyöntejä tulee, niin sitten seuraat sokia vielä tätä. Niin. Jos haluaa sotkea, niin siihen on aina niin pitää. Yksi sillä on just painosta tota, F7, kun daami P3 on tossa kuitenkin lappuissa. Niin, sen jälkeen tulee ratkoa 5. Niin sen takia nyt katso, kun mä oon viimitellyt sotilaiden etenemistä, niin nyt se ratsu on viisi on niin vittymän, niin ei ollut pelastaa tätä nopeutta. Mä oon kyllä ihan vaan mättävä, kun hän näyttää, että ei viistää sen pelaa. Okei, lipaus on vittu, eihän tää on semmoinen toimikka, tää koko mun idea, mutta sit on tässä. No niin. Musta on kehityksessä vähän pikkasen edellä. Niin. Mitäs nyt tuli mustalta kova siirto sitten? Tämä on 5. No niin, se on luonnollinen siirto. Toinen tornita perään sitten on. No niissä nyt jo linnaan. Nyt on rupesi olemaan viimeinen tilaisu, mutta tähän putoo muuten tuosta. Juu, niin. Nyt näin mennään. Mä en ole tässä keitoon, että onko tässä pakko mennä. Tossakin se on varmaan tarkennut, että on lähdetty D3. Kyllä musta nyt rupeaa kohtaan. Mitäs nyt tuli Aksu? Mä oon tämän pelinsä kuntoon. Kato, miksi sä näin torni? Joo, nyt on torni hyvällä linjalla. Mä rupesin, mä en pelaa niin, mitä mä oltiin. Nyt tekee suoraan ehkä sen daunin P3. Ehkäpä olisi ollut hyvä. Mut sitten vaihto tähän ja toi putoo. Niin, mutta tää putoo D7 ja E7. Niin kuin se ratsu roitti. Mut voi se pelaa sitten ratsusuojeltu, niin voi pelaa tornin tohon. Voi tietysti. Eihän tän käsitellä. Mä en näe ottaa sitä suojaa. Sitten mä jätän taktiinen juttu. Eli mitä nyt sit seurasi? Nyt tulee kato tuo Dami on tuolla Antas, mutta Dami vie 2 palautta. Joo, että on kiinnitetty tuon Dami. Katso se, että kun Dami vie 2, torni 7-8 lähetti ja kaksi Dami on 5. Mennä tuli siihen. Mä en nähnyt tätä, että vaikka kai tuohon voi yöne katsoa, kun tuo Dami on niin huonossa paikassa, vaikka mä en tyhmä tajunnut taas, että tänne tulee yöntiä. Sä olet lähetillä.